Mitäs, terve. Otetaan uusiksi. Ei, tää on sitä nyt. Levymyynnissä kaupoissa, minä päivänä? 13.9. Mistä kaupoista? Levykauppa X:stä saa bundleja, missä tulee mukana kangaskasseja ja viirejä ja nimmaroituja valokuvia orkasta ja tyynyliinoja ja... Tuleeko oikeesti tyynyliinoja? Ei tuu tyynyliinoja, mut nimmaroituja fotoja tulee. Ja tota... Sitä voi ennakkotilaa ja... Musta tuntuu, että se on ihan hyvä diili. Mistä mä mitään tiedän.